Toki, kiitos Taina tosi paljon esittelystä ja mahtavaa, että pääsin tänne myöskin juttelemaan vähän teidän kanssa. Eli kuten Taina tuossa äsken sanoi, niin tietokannathan on se sykkivä sydän, mitä voi miettiä SaaS-ohjelmistoille ja erityisesti kun puhutaan NetWarserinkin tapauksessa liiketoimintakriittisestä ohjelmistosta ja sovellutuksesta, niin silloin se tietokanta on, missä se asiakkaan data elää. Tietokanta on se, missä voi puhua tällainen, että taika tapahtuu. Ja sitten taas samaan aikaan, jos tietokannalle ei anna tarpeeksi rakkautta siellä sovelluksen kehityskaaren aikana, niin silloin voi tapahtua todella ikäviä asioita ja saattaa myöskin, varsinkin tämmöisessä liiketoimintakriittisessä tilanteessa, nousta ne riskit esille. Mutta lyhyesti esittäydyttynä Paanasen Vilppu Lappeenrannan suunnalta. Visma Solutions Oy on yritys, jonka toimessa työskentelen ja NetWasr on tosiaan tuote. Ja ne, joille NetWasr ei itsessään ole tuttu, niin tosiaan taloudenhallinnan ohjelmisto ja palvelee kirjanpidossa, palvelee velvoitteissa, palkanmaksussa, reskontrissa. Eli jos miettii, että olette aloittamassa liiketoimintaa, teillä on jo yritys pistetty kasaan, saatatte olla pitkälläkin vielä siinä liiketoiminnan vaiheessa, lähestytte jo aika isoa kasvuluokkaa, niin siinä vaiheessa NetWasr on loistava ratkaisu teille ja nimenomaan partnerina tukemaan sitä teidän liiketoimintaa. Eli olen monesti sanonut, että NetWasrin ydin on se, että me autetaan yrityksiä keskittymään siihen, mikä heidän toiminnan ydin on. Eli ei se, että maksetaan alvit, vaan se, että saatte keskittyä tekemään sitä juuri teidän ydinliiketoimintaa. Mutta kiitoksia paljon ja siirrytään sitten eteenpäin DP Pro Services ja ammattilaisiin. Joo, kiitos Vilppu. Mä voisin lyhyesti introta itseni seuraavaksi, eli tosiaan Savolaisen Jani ja emoyhtiö DP Proon perustaja ja toimari, ja vedän myöskin meidän emoyhtiön R&D:tä, ja sitten DP Pro Servicessa toimin sitten CTO:na. Ja 25 vuotta kokemusta tietokantojen tunkkaamisesta, jos näin voi groteskisti asia ilmaista, mutta siis kaikkea suorituskyvyn optimoinnista kapasiteettisuunnitteluun ja sitten tietysti myös tietovarastointi ja data science on semmoisia, mihin on viime vuosina paljon käyttänyt aikaa ja energiaa. Joo, Mikko, ole hyvä. Jees, eli Hyvärisen Mikko DP Pro Servicellä ja onko nyt 13 vuosi menossa. Ja tosiaan, niin kuin Janillakin, niin SQL-kokemusta yli 25 vuotta. Ja vuosien mittaan on tullut tehtyä kaikkea, mitä siihen data-alustaan, Microsoft SQL data-alustaan liittyy. Ja nykyään toimin useassa organisaatiossa DPA:na ja usein osana kehitystiimiä, muun muassa niin kuin Vismalla. Ja lähinnä sydäntä on tällä hetkellä tuo suorituskykyongelmien ratkaisu ja niiden selvittely. Siinäpä lyhykäisyydessään. Joo, kiitoksia Mikko, ja hypätään sitten suoraan, ei nyt syvään päätyy, otetaan tässä ensin tämmöinen pieni tervetuloa toivotus myös minun puolelta ja DP Pro Servicen puolelta, ja tosiaan Tainaa kompaten, niin hienoa Vilppu, että pääsit tänne meidän kanssa tähän meidän leirinuotiokeskusteluun, ja tietysti juuri niin kuin tuossa Vilppu mainitsi, niin oikeastaan se suorituskykyinen tietokanta on niin kuin hyvän sovelluksen ydin. Se on ihan niin kuin elinehto ja välttämättömyys, ja siitä eri perspektiiveistä tänään sitten keskustellaan. Jos Vilppu kertoisit hieman taustaa, että miten tuo NetWisor syntyi ja mikä on sen tämmöinen historian niin kuin lyhyt oppimäärä, niin miten siitä? Ihmeessä hyvä vähän valottaa sitäkin kulmaa. Tuossa alussa tosiaan vähän kerroin siitä, että mikä NetWasr on, ja siinä itse asiassa innossa myöskin unohin kertoa siitä, että mistä kulmasta itse katselen sitä NetWasria, eli tosiaan meillä johdan alusta domainia ja siellä olevaa tiimiä, ja meidän vastuulla paljolti on nimenomaan nämä tietokannat ja niiden suorituskykyisyys ja niiden rakenne. Mutta sitten jos käännetään vähän siihen NetWasrin historiaan, nyt lähde sieltä ihan
ihan kokonaisuudessaan kertomaan, että miten ollaan kehitytty, mutta ehkä voi kuvata sen verran, että NetVisor lähti liikkeelle 2000-luvun alusta. Ja sehän on alun perin täältä Lappeenrannasta voi onnellisena ja iloisena sanoa, että kotikaupungista liikkeelle lähtenyt tuote, joka sitten tietenkin on laajentunut Suomen laajuudelle ja tällä hetkellä on yksi suosituimmista tuotteista nimenomaan taloudenhallinnon saralla. Ja NetVisor on siirtynyt alustansa osalta, mistä nyt tuossa äsken mainitsinkin, niin useammasta konesalista Suomen sisällä ollaan tietenkin haettu aggressiivista kasvua. Asiakasmäärät nykyään rupeaa jo kohta puskemaan sitä 50 000. Eli kasvua on ollut ihan merkittävästi ja ollaan sitä kautta myöskin saatu markkinalta hyvin jalansijaa. Ja sitten jos lähtee miettimään sitä, että liiketoimintakriittinen tuote, kasvua huomattavasti, meillä on huomattava määrä asiakkaita, ja sitten jos siellä sisällä kuitenkin puhutaan kirjanpidosta, reskontrista, palkanmaksusta, maksuliikenteestä, dataa on merkittävät määrät, ja erityisesti se, että sen datan tulee olla ajantasasta, luotettavaa ja saatavilla kelloin. Eli NetVisorinhan liittyy useita järjestelmiä, jotka integroituu sinne. Me tuotetaan meidän partnerien kanssa asiakkaille palvelua, niin se datan pitää pyöriä 24/7/365 ja toimia ajantasaisesti, olla luotettava. Niin taas kääntyy siihen tietokantaan, että meidän pitää pystyä saamaan se tietokanta tehokkaaksi. Eikö olekin näin, Jani ja Mikko, että se panostaminen nimenomaan sinne tämmöisessä kontekstissa on merkityksellistä? Joo, Mikko, ole hyvä. Tämä varmaan sun lempiaihe. Niin avaatko tätä? Joo, ehdottomasti, ja niin kuin Vilppu sanoi, että omat haasteensa aiheuttaa, että ympäristö on 24/7 käytössä, eli indeksien huoltoon ynnä muuta huoltoajoihin, ja tosiaan koitetaan pitää se data-alusta siellä optimaalisena ja mahdollisimman nopeana. Ja siihen liittyy niin kuin monia näkökulmia, mutta avataan niitä vähän myöhemmin tässä sitten. Joo, ja tuossa oli nimenomaan liittyen esimerkiksi näihin indekseihin, että sitten taas kun puhutaan tämmöisestä liiketoimintakriittisestä dataasta, OLTP-tietokannoista, niin niitä suuria muutoksia, vaikka indeksin optimointeja, alustan optimointeja, niitä ei tehdä tälleen sormia napauttamalla. Siinä saattaa mennä tunteja, se saattaa johtaa käyttökatkoihin, niin kaikki nämä prosessit pitää suunnitella tosi tarkkaan. Voisi ehkä puhua tämmöisestä risteilyaluksesta, että kun se liikkuu siellä, niin sitä ei käännetä yhtäkkiä, vaan toiseen suuntaan ja lähdetä posottamaan samaa vauhtia sinne päin, vaan pitää harkita tarkkaan, että missä kohtaa ne käännökset tehdään, koska jokainen tunninkin käyttökatko saattaa merkitä sitä, että sen 40-50 000 asiakkaan maksuliikenne ei liiku silloin, tai heidän velvoitteet ei mene perille, ja kun niiden pitää olla oikea-aikaisia. Just näin, silloin on parempi, että indeksit ja statistiikat on kunnossa, ja kun puhutaan tuommoisesta big data-ympäristöstä kuitenkin, niin siellähän se perinteiset indeksien ja statistiikkojen huoltoajot ei yksinkertaisesti riitä. Että niitä joutuu aika paljon sitten optimoimaan ja säätämään, mutta puhutaan siitä tuonnempana. No sitten oikeastaan, jos mennään vähän niin kuin seuraavaan pohteeseen tässä, niin mitä sitten oikeastaan tarvitaan niin kuin pitkässä juoksussa, jos ajatellaan, että kyetään pitämään tämmöistä sovellusta, jotta tästä modernisoinnista tulee enemmänkin niin kuin käytäntö, eikä sitten ajauduta ajan saatossa niin kuin legacy-ongelmiin. Niin miten sä näet sen, että millä tavalla niin kuin tämä on tärkeää tämmöisessä pitkällisessä ohjelmistokehityksessä? Pysytään koko ajan on the edge. Tuohan on tosi hyvä kysymys, ja ehkä tässä voi viitata siihen aiempaan risteilyalusteemaan, että kun ne muutokset vaatii sitä harkintaa, ne vaatii massiivisia käännöksiä jopa ihan siinä alustan toiminnassa, konfiguraatiossa, niin jos näitä kasaa siihen samaan kohtaan, niin silloin se muutoksen määrä voi olla niin järisyttävä, että se on vaikeaa toteuttaa. Jos niitä tehdään inkrementaalisesti jatkuvasti, niin huomataankin, että me ei olla maalattu itseämme nurkkaan. Voi miettiä, että NetVisorilla kuitenkin on yli 20 vuotta tässä nyt matkaa jo takana ja varmasti 20 vuotta myöskin eteenpäin, niin sitten se, että jos me mietittäisiin, että mitään muutoksia oltaisiin tässä 20 vuoden aikana tehty,
niin pienikin asia saattaa olla sitä, että meidän pitää miettiä se kuukausien operaatio, millä näitä muutoksia saadaan aikaan. Eli se inkrementaalinen jatkuva kehitys auttaa siihen, että itse asiassa meidän ei tarvitsekaan tehdä niitä suuria käyttökatkoja niihin yksittäisiin operaatioihin. Ja ylipäätään, jos miettii tuommoista, ehkä niin kuin asettaa vastakkain, kuluttajamarkkinoilla voidaan puhua pikamuodista, että helppo ottaa tuotteita, helppo ottaa käyttöön ja sen jälkeen hylätä. Mutta sitten taas kun me puhutaan taloudenhallinnan järjestelmästä, joka on se kriittinen liiketoimintakumppani yrityksille, johon voi aina luottaa, että se toiminta pyörii. Ei voida puhua tämmöisestä pikamuodista, vaan meidän pitää kehittyä jatkuvasti markkinan mukaan. Meidän pitää pystyä palvelemaan asiakkaiden tarvetta. Niin se meinaa sitä, että sitä kehitystä tulee tapahtua, jotta me ollaan se ajantasainen, jotta me ollaan juuri se muodin mukainen uusin tuote, mitä sitten voi pitää tässä liiketoimintansa päällä. Kyllä, eli voisi niin kuin ajatella, kun annoit, mun mielestä oli hyvä vertaus tämä niin kuin valtamerilaiva, niin voi ajatella tämmöisen niin kuin vanhan ajan merirosvokartan, missä on niin kuin, matkalla on niin kuin erilaisia karikoita, jossain on jotain haita ja jossain on ties mitä merenneitoja ja kaikkia merirosvoja siellä, niin se, että se reitti löytyy sieltä niin kuin turvallisesti sinne kotisatamaan, niin se on niin kuin keskeistä. No sitten mulla oikeastaan tässä olisi niin kuin kysymys sitten Mikolle, että miten tämä yhteistyö NetVisor-tiimin kanssa on sujunut DP Pro Servicen tietokantaeksperttien kanssa ja mitkä on tämmöisen toimiva yhteistyöainekset? Mitä siihen haluaisit sanoa? Joo, kyllähän niin kuin Pilppo sanoi, niin puhutaan hyvinkin isosta ympäristöstä ja järjestelmästä, niin kyllä se niin kuin sisäänajo siinä ottaa oman aikansa, ja sen takia onkin tärkeää, että siellä sitten vastapuolella on myös aktiivinen osapuoli, että vähän sparraa, että mitä tuossakin kohtaa on mietitty, että miksi tämä asiat on tehty näin. Ja tosiaan myöskin sitten totta kai säännölliset palaverit on hyvä pitää, että pystytään kaikki kartalla siinä, missä mennään, ja jonkun verran myös tehdään sitten tämmöistä koodikatselmointia, että mun mielestä yhteistyö on toiminut erittäin hyvin. Juu, kiitoksia Mikko tästä. No sitten jos mietitään vielä tämmöistä näkökulmaa, tämä kysymys on enemmän ehkä sitten Vilpulle, että no mitkä sitten on tämmöistä niin kuin teidän tapauksessakin nyt niin ulkoistettujen tietokantaeksperttien hyödyt organisaatiolle, jos verrataan omaan tietokantakehitystiimiin? Mitä hyötyjä sieltä nousee? No NetVisorillahan me ollaan ylipäätään nojattu hyvin paljon asiantuntevia ammattilaisia vuosien mittaan. Eli meillä on ollut henkilöitä, jotka on elänyt sen koko pitkän matkan NetVisorin kanssa ja elänyt siinä tietokantaympäristössä. Hyö tietää ne kaikki sisäiset jutut, hyö tietää ne vaatimukset, mitä sillä järjestelmällä on. Ja tämähän on yksi vaatimus, mitä sisältyy siihen, että tämänkin kokoista järjestelmää pystytään tehokkaasti johtamaan. Ja sen ohella tietenkin meidän pitää pystyä saamaan sitä kehitystä, niin kuin tuossa äsken puhuttiin, että se modernisaatio on hyvin isossa ytimessä tämmöisen järjestelmän ylläpidossa. Eli koskaan ei pidä, nyt lainaten tälleen NetVisorin brändi sanoi, että koskaan ei pidä tyytyä hyvään. Ja että se tyytyväisyys on tuhon siemen, niin meidän pitää pystyä myöskin päivittämään samaan aikaan, eikä ainoastaan vaan nojata niihin oppeihin, mitä on sieltä historiasta. Niin sitten jos miettii tätä kokonaisuutta taas tuotekehityksen kontekstissa, niin mistä me saataisiin yhdistettyä tehokkaasti sekä se, että tiedetään se vanha konteksti, että se, että osataan ne uusimmat komponentit. Koska jos meillä on niitä henkilöitä, jotka on äärimmäisen osaavia siellä tuotteen sisällä ja ymmärtää sen kokonaisuuden, niin kuinka paljon hyö altistuu sitten taas erilaisille tuotteille, erilaisille uusille ominaisuuksille, niin näissä taas kumppani on äärimmäisen hyvä. Et me tiedetään, että siellä on luotettava kumppani, jolta me saadaan aina tukea, jotka tietää, miten ala kehittyy. Tietokannat on heidän ydinosaamisalue. Ja me saadaan sitä kautta myöskin uudistettua sitä tuotetta tehokkaasti. Ja totta kai, sitten jos me valitaan kumppani, joka on ollut meidän kanssa kaikki nämä vuodet, niin me tiedetään, että se kumppani myöskin ymmärtää meidän järjestelmää. Sieltä ei ehdoteta ominaisuuksia, jotka ei vaan käy meidän ympäristöön. Sieltä ei ohjata semmoiseen suuntaan, mikä muuttaisi niitä fundamentteja meidän tuotteen alta, vaan me tiedetään, että löytyy se vanhan ymmärrys, ja sen, no vanha on huono sana, mutta ehkä sen koko historian ja se teknologisen kehityksen ymmärrys, mutta myös ymmärretään se tuotteen mahdollisuuksien, teknologian mahdollisuuksien pääty. Ja sitten toisaalta myöskin se, että
ei nykyaikana rekrytoivalle esihenkilölle, niin ei tietokanta-eksperttiä löydy joka kulman takaa. Että sitten jos niitä olisi tuolla notkumassa paikallisella ostarilla, että sen kun menee ja lätkäsee työsopimusta kouraan, niin varmasti olisi monelle softafirmalle mukava. Mutta se on hyvin vaikeaa rekrytoida osaavia kokeneita DBAita esimerkiksi sovelluskehitystiimiin. Niin näissä tapauksissa on tosi hyvä, että löytyy kumppani myöskin, sieltä jälleen löytyy se osaaminen. Tiedetään, että voi nostaa puhelimia ja soittaa, että hei, nyt meillä olisi tulossa tämmöisiä kehityssuuntia, tai meidän pitäisi vähän analysoida, että mitä meidän tulevaisuus on. Me saadaan tuki sieltä välittömästi. Että tavallaan pystytään nojautumaan myöskin dynaamisesti sille kumppanille, johon me ollaan luotettu vuosien varrella jo pitkään. Kyllä, joo, hyviä nostoja. Mennäänpä sitten eteenpäin, eli jos ajatellaan sitten tämmöistä, että jos mietitään isoja sovellusympäristöjä niin kuin teillä, niin nehän tuppaa muuttumaan joskus hallitusti, joskus vähemmän hallitusti, esimerkiksi niin kuin telemetriikan, eli eri resurssien levy, rammi, prosessori, käyttöasteen suhteen, eli voi tulla ennustettavia tai yllättäviä piikkejä, ja sitten se kuormaprofiili saattaa niin sen sovelluskokonaisuuden käytön myötä muuttua. Niin jos tätä ajatellaan, niin miten niin kuin tällaiseen pystytään reagoimaan, ja onko se niin kuin proaktiivisesti aina ennustettavissa, niin tästä niin kuin ajatuksia, jos vaikka Vilppu aloittaa. Nyt Vilppu, olet Joo, muuteilla. joo. Huomasin saman tien, tapahtuu tämä perinteinen Teams- tai palaveri-efekti, mutta Joo. tosi hyvä, koska tuossa puhuttiinkin äsken siitä, että se sovelluksessa kehityskaari on jatkuvasti elossa. Muutoksia tapahtuu ja kaikki niistä ei aina ole ihan hallittuja. Eli saattaa olla yhtäkkiä vaikka, että myynnin päässä ollaan saatu merkittäviä kehityksiä aikaan, uusi integraatiopartneri muuttaa kuorman dynamiikkaa huomattavasti. Ja se, että meillä löytyy näkyvyys siihen kuormaan, meillä löytyy näkyvyys siihen alustaan, niin tällähän on merkittävä rooli, koska silloin me tiedetään, että nyt jonkinlainen niin sanotusti outcome on tullut tähän muutokseen. Me pystytään tunnistamaan, että jotain siellä taustalla on tapahtunut. Eli näin ei sitten kumuloidu, koska sitä kumuloitumista voi tapahtua niistä pienistä muutoksista, joita me ei olla aiemmin huomattu, anomaliat kasaantuu, yhtäkkiä ollaankin ongelmissa. Mutta sitten kun meillä on se järjestelmä, me huomataan, että nyt joku muutos on tapahtunut, me pystytään korreloimaan se sinne lähtöpäähän, eli mitä muutoksia mahdollisesti ollaan tehty, vaikka se uusi integraatiokumppani on tullut matkaan. Ja sen jälkeen pystytään ratkomaan, että tarviiko tässä vaiheessa hankkia uutta kapasiteettia, tarviiko optimoida, onko esimerkiksi kumppanin käyttötavat semmoisia, mitkä ei sovi meidän järjestelmälle. Eli siinä pystytään jo tekemään sitä neuvottelua, eikä tarvitse odottaa sinne, että itse asiassa nämä anomaliat kasaantuu sitten ongelmaksi, jota on hyvin paljon vaikeampi ratkaista. Niin tässä tavallaan se, että me pystytään taas proaktiivisesti ennen kuin meillä on ongelma, niin tunnistamaan sitä, että mitä muutosta on tapahtunut ja miten siihen kannattaa suhtautua. Tämä on yksi pääty esimerkiksi, miten asiaa voi tulkita. Joo, hyvä. Kiitoksia. Onko Mikolla tähän jotain lisättävää tuosta niin kuin sanotaan No tietokantan oikeastaan näkökulmasta? joo, siihen monitorointiin halusin, niin kuin, että se on erittäin tärkeä just tämmöisissä tapauksissa, että jonkunnäköinen monitorointi on se sitten oma sovellus tai oma monitorointi, kolmansien osapuolien sovellus tai sitten, no viime kädessä esimerkiksi Query Store SQL Service. Se on tärkeää monitoroida sitä suorituskykyä ennen ja jälkeen, jos tehdään muutoksia tai tulee kumppaneita tai muita. Hmm. Ja sitten tämä ennustettavuus, niin jos puhutaan esimerkiksi jostain vaikka uudesta releaseistä, ja sitä totta kai pyritään testaamaan testiympäristössä, meillä on samanlainen rauta testissä ja mahdollisesti saman verran dataakin, mutta usein se totuus sit selviää vasta se, kun se mennään tuotantoon. Eli koskaan ei voi luottaa siihen testiympäristön tuloksiin. Hmm. Ja tuon pitää napata tuohon kiinni, koska omassa arjessa huomannut tämän tosi monta kertaa. Et vaikka kuinka kiinnittää huomiota siihen, että testiympäristöt on kunnossa, dataa löytyy, järjestelmät on vastaavia, niin sitä ei koskaan tiedä, miten vaikka joku
tietokantamoottori tulkitsee niitä kyselyitä, miten tulkitaan sitä kuormaa, koska se saattaakin olla, että ihan pelkästään se silkka datan määrä, onko siellä minkälainen määrä rivejä, onko se dataa siellä rivien sisällä tai kolumnien sisällä minkälaista, niin se vaikuttaa siihen, että miten sitten taas tehdään nämä suunnitelmat, millä sitä dataa haetaan, miten se moottori siellä taustalla toimii. Niin saattaa olla, että vaikka kaikki muu näyttää aivan samalta, niin yhtäkkiä se onkin se tapa hakea dataa ihan täysin erilainen. Jätetään ne indeksit huomiotta, ää, saatetaan käyttää jotain toista reittiä siihen noutamiseen. Ja suorituskyky saattaa yhtäkkiä olla ihan hirveätä. Eli tavallaan ei pidä koskaan luottaa siihen, että okei, skeemat on samanlaiset, nyt ajetaan kysely tonne, ajetaan kysely tonne, kaikki toimii. Aina pitää testata ja pitää testata myös siinä kohdeympäristössä. Kyllä, eli tässä tullaankin siihen, että tavallaan se prosessi on tosi tärkeä, ja sitten se, että on kuitenkin niin kuin tiimi on niin kuin reaktiivinen silloin jos jotakin niin kuin pitää säätää vielä, eli se on niin kuin tosi, miten voisin sanoa, niin kuin, no pahimmassa tapauksessa kukaan ei sitä tietysti toivo, mutta joskus voi pahimmassa tapauksessa tuotannossa olla iso muutos suhteessa siihen testiympäristöön, ja näin sitten pystytään mitikoimaan niitä riskejä näillä asioilla. Hyvä, mennään eteenpäin. Jos saan vielä Joo, yhden ole kommentin hyvä. tuohon Joo. lisätä, että tavallaan tässäkin kannattaa huomioida se, että vaikka kuinka sitä yrittää sitten taas suunnitella, että testataan täydellisesti ja no, mahdollisimman hyvin sitä muutosta, niin silti tulee niitä tarpeita siihen reaktiivisuuteen. Paljon varmasti tämän tapaamisen puitteissa puhun proaktiivisuudesta ja siitä, että miten pystytään ennakoimaan ja siirtämään sitä ehkä kehitysvastuuta sinne vasemmalle aikaisempaan vaiheeseen, mutta aina silti pitää valmistautua siihen, että pystytään seuraamaan jälkikäteen, koska sitten taas toinen puoli on se, että datamäärä muuttuu, skeema muuttuu, niin tavallaan niiden muutosten myötä pitää myöskin seurata, että onko siinä ympäristön toiminnassa tapahtunut niitä muutoksia, koska se saattaa myös vaikuttaa. Kyllä, ja tällöinhän tullaan siihen niin kuin käyttöönoton, niin kuin se ajan hetki on tosi tärkeä, ja sitten se, että pystytään aina niin kuin sitten tavallaan niin kuin backup plani siinä, niin nämä on niin kuin keskeisiä. Hyvä, mennään sitten, mennäänpä eteenpäin. Jos mietitään sitten niin kuin sudenkuoppia versus parhaita käytäntöjä tietokanta-alustan näkökulmasta, kun puhutaan tämmöistä laaja-alaista softakehityksestä, niin mitäpä mietteitä siitä, vaikka nyt Mikola ensin sitten. No sudenkuoppiahan tietysti löytyy paljonkin, että esimerkiksi kehittäjä tekee vääränlaisen kyselyn, ja tosiaan niin kuin tuossa mainittiinkin nämä indeksoinnit, niin ne on tosi tärkeää, että ne pidetään vastaamaan sitä niin kuin sovelluskoodia, että kun tehdään koodin muutoksia, niin saattaa tulla uusia indeksitarpeita, ja sitten taas toisinpäin, että siellä jää vanhoja indeksejä, joita ei käytetä, niin totta kai niitäkin pitää sitten muistaa poistaa, koska ne taas hidastaa taulujen päivityksiä. Ja nykyään statistiikat ovat jopa vielä tärkeämpi kuin indeksit, että pidetään niistä statistiikoista huolta näiden säännöllisten huoltotöiden osalla. Kyllä, just näin, ja tietysti sitten laajemmin myöskin, tai niin kuin perustaa, jos ajatellaan, niin tietyt käyttöjärjestelmälliset instanssikonfiguraatiot, tietokantaoptiot, niin ne voi vaikuttaa paljon siihen kokonaisuuteen myös. No jos Vilppu sitten jatkaisi tästä niin kuin tavallaan sitä sovelluksen näkökulmasta, niin mitä asioita nostaisit tästä teemasta esiin? Joo, pitää ehdottomasti kompata nyt Mikon kommentteja tuossa indekseistä ja statistiikoista, että pohja tietenkin sille on, että indeksit ja statistiikat, että ne pysyy ajan tasalla. Pystytään ylläpitämään niitä, pystytään varmistamaan, että ne on juuri tarpeeseen oikeat, poistaa, lisätä tarvittaessa, koska ei ole 1, 2, 10 kertaa riitä siihen, kun on ollut merkittäviä parannuksia sillä, että ihan vaan taas otettu 1 päivä ja katsotaan niitä indeksejä, katsotaan niitä käyttöä, katsotaan niitä QRYitä sieltä monitoroinnista, että mitkä indeksit on hyödyllisiä. Ja monet noista moottoreista saattaa jopa ehdottaa niitä indeksejä. Eli käytännössä pystytään luottamaan paljon siihen dataan, mitä on saatavilla, mutta kysymys on siitä, että otetaanko me se 1 päivä yhdelle henkilölle esimerkiksi, joka tietää niistä indekseistä, oli se sitten sisäinen resurssi tai kumppani, ja sijoitetaan siihen, että hei, käytetään vaikka tänään päivä siihen, että mietitään niitä indeksejä. Ja ihan nämä pienetkin purot saattaa vaikuttaa merkityksellisesti.
Et ei nyt suoraan pelkästään puhuta indekseistä, mutta hyvä esimerkki siitä on, kuinka iso impaktia saadaan aikaan, niin nyt tässä kevään puitteissa NetWiser on ottanut, tai NetWiserin sisällä otettiin tavoite siihen, että pystytään parantamaan suorituskykyä. Paljon tehtiin muun muassa indeksioptimointia, hyödynnettiin paljon sitten taas DP Pro Servicesin tukea myöskin tässä kokonaisuudessa. Ja siellä tehtiin, taisi olla 40 ja 50% välillä, mitä oli suorituskykyyn parannusta, eli vasteajat palvelun sivuissa keskimääräisesti 40-50%. Eli puhutaan siitä, että miltei puolet nopeammin latautuu sivut liiketoimintakriittisessä järjestelmässä siinä, että me käytetään aikaa kevään mittaan kumppanin kanssa siihen, että me optimoidaan sitä tietokantaa. Totta kai siellä oli paljon muitakin asioita matkan varrella, mutta niistä pienistä puroista, yksittäisistä sivuista voi tulla suuri impakti. Ja ei kannata koskaan jättää huomiota sitä, että kuinka iso impakti esimerkiksi niillä indekseillä on siihen datan hakemiseen. Kyllä, just näin, ja vältytään silloin myöskin, ei tule tavallaan sitä niin kuin teknologista burdenia siinä matkan varrella, ja vältytään semmoisilta ilmiöiltä kuin vaikkapa CPU-contention tai context switching tai Red Bull exhaustion, eli tämmöisiä ilmiöitä, mitä voi niin kuin hoitamattomassa SQL-serverissä tai tietokantaympäristössä tapahtua, niin se myöskin on niin kuin, ei pelkästään sitä, että suorituskyky on parempi, vaan myöskin sitten se, että se elinkaari sillä samalla kapasiteetilla on sitten niin kuin pidempi, ja tietysti sitten saatavuus ja suorituskyky on mahdollisimman mintissä. Hyvä, mennään sitten eteenpäin, eli miten sitten Mikko vielä tämmöinen kysymys sulle sitten, että olet nähnyt satoja ympäristöjä urasi aikana, tietokantaympäristöjä, niin miten tämmöinen niin yhteispeli tietokanta asiantuntijoiden ja DevOps-tiimin välillä saadaan tehokkaaksi ja joustavaksi? Mitä argumentteja nostaisit siitä esiin? Kyllähän niin ehdottomasti DevOps-tiimissä tarvii olla joku, joka ymmärtää sen tietoalustan päälle ja sen skeeman päälle. Ja monesti onkin viljellyt tämmöistä lausetta, että devaajia ei saisi päästä SQL-kantaa edes kiinni. Ja saa varmaan monen devaajat kurkkuuni kiinni, mutta tosiaan tilanne on näin, että pahimmillaan devaaja saa kyllä sen minkä tahansa järjestelmän polvilleen tekemällä epäsuosittuja tai suosittuja kyselyitä, että niin ehdottomasti on tärkeää, että on DevOps-tiimissä joku tietokanta-asiantuntija, joka esimerkiksi sparraa devaajia ja mahdollisesti katselmoi koodia sitten ennen kuin niitä julkaistaan tuotantoon. Joo, kiitoksia. Mites Vilppu, onko tähän lisättävää? No käytännössä se, että ei nyt, mä allekirjoitan Mikon kommenttia siinä mielessä, että kyllähän kehittäjistä monet saattaa helposti olla, että he ei ole niin kokeneita semmoisen massiivisen tietokannan kanssa. Eli jos sieltä löytyy paljon dataa, monimutkaista skeemaa, niin se, että se vaatii aikaa ja kehittymistä, kokemusta sen tietokannan kanssa, jotta ymmärtää sen. Se ei ole sitä, että käydään ne kurssit tai opetellaan tekemään SQL. Sillä päästään kehitysvaihe eteenpäin. Sillä päästään ehkä ensimmäiset muutamat sadat tuhannet asiakkaat eteenpäin. Mutta kun ruvetaan puhumaan esimerkiksi NetWiserin tapauksessa 40 000, 50 000 asiakasta, 20 vuoden data ja liiketoiminta kriittisesti transaktionaalista, niin se rupeaa olemaan semmoinen eläin, se tietokantaleijeri, että sinne tarvitaan kovaa osaamista ja ymmärrystä, että miten tämä kokonaisuus toimii. Ja löytyy paljon kehittäjiä, jotka osaa tämän kokonaisuuden, mutta sitten myöskin on hyvä olla, että siellä on henkilöitä, jotka on elänyt henkeä vereen näitä tietokantajärjestelmiä. Ja nythän me varmasti puhutaan tuossa myöhemmin myöskin vähän tulevaisuudesta, mutta enemmän ja enemmän tulee myös työkaluja, jotka voi auttaa kehittäjää siinä, että millä tavalla sitä SQL esimerkiksi kirjoitetaan, millä tavalla niitä skeemoja kannattaa rakentaa, mutta myös yritysten kannattaa nimenomaan tietokanta-asiantuntijoiden, DBAiden, kumppanien kanssa rakentaa strategiaa siitä, että miten te teette niitä skeemoja, miten te ylläpidätte teidän tietokantajärjestelmiä, miten te haette tietoa tai muokkaatte tietoa siellä tietokantajärjestelmässä, koska nämä toimii taas teillä tukena sille, että teidän tuotekehitys pystyy tehokkaasti hyödyntämään sitä tietokantaa. Eli tavallaan se, että luottakaa kumppaneihin, arvioikaa sitä SQL, mitä kirjoitatte, samaan aikaan myöskin rakentakaa strategiaa, hyödyntäkää sitä pohjaa
jolloin sitten välttämättä ei tarvita kaikkiin asioihin niin syvää osaamista. Kyllä, kiitoksia Vilppu, siinä oli paljon hyviä argumentteja. Sitten jos mennään, no tämä on sivua osittain mun lempiaihetta, eli kapasiteettisuunnittelua, mutta emme nyt puhu kapasiteettisuunnittelusta. Siinä olisi varmaan vaara, että tässä innostuisin liikaa sitä keskustelemaan, mutta jos mietitään tämä näkökulma, että meillä on kapasiteetin mitoitus ja toisaalta meillä on järjestelmä suorituskyvyn optimointi, se yhteispeli. Ja sitten niin kuin, miten kantaympäristöjen stressitestaaminen auttaa tehokkuuteen tämmöisen muutoksen kesken. Niin miten Vilppu tätä avaisi? No tässä päästään haasteelliseen aiheeseen, koska puhutaan kahdesta hyvin massiivisesta aiheesta. Jos mietitään kapasiteetin mitoitusta ja jos mietitään sovelluksen optimointia. Asiahan voi vähän niin kuin miettiä, että se olisi yksinkertaisuudessaan putken kaksi päätä. Et jos kurkistaa sieltä toisesta päästä, niin siellä näkyy, että no, optimoimalla sovellusta me pystytään saamaan suorituskykyä ja toimintaa paremmaksi. Katsoo toisesta päästä putkeen, niin no, lisätään rautaa, lisätään kapasiteettia, niin meillä on enemmän tilaa siellä palvelimilla ja me saadaan tietokantaleiri toimimaan paremmin. Mutta sitten taas kaikki varmasti ymmärtää, että sitä peliä ei voi pelata vaan sieltä yhdestä päädystä. Tarvii miettiä, että miten me saadaan nimenomaan se kapasiteetti ja se järjestelmän optimoiminen toimimaan yhdessä. Koska siellä on tietenkin laskevat rajahyödyt. Mitä enemmän vaan koko ajan optimoidaan vaikka sovellusta, jossain vaiheessa ne rupeaa olemaan enää niitä pieniä optimointeja jäljellä. Ei saada isoa merkittävää impaktia aikaa. Kuitenkaan ei löydy sellaista sovellusta, varsinkin näiltä markkinoilta, mikä on ihan huippuunsa asti hiottu. Ja sitten taas toisaalta, vaikka me lisättäisiin kuinka paljon rautaa sinne palveliympäristöön tai konesaliin, niin ei se auta siihen suorituskykyyn, jos se sovellus on optimoitu huonosti. Tärkeintä, että mietitään ne molemmat kokonaisuudet, mitoitetaan sille ympäristölle, mitä halutaan optimoida, millaiseksi halutaan optimoida se. Mietitään niistä molemmista ne tärkeimmät ostot. Joo, siinä oli tosi hyviä nostoja. Mites Mikko, mites tätä niin kuin tietokantanäkökulmasta? No mä oon samaa mieltä Vilpun kanssa siinä, että se suorituskyky on niin kuin kokonaisuus, eli meillä on vaakakupin toisessa päässä on ne käyttäjän tekemät kyselyt, se kuorma, ja toisessa päässä on se rauta. Ja sitten siinä välissä on paljon asioita, esimerkiksi tietokannan skeema ja miten tietokannan instanssi-asetukset on määritelty, niin että se saadaan se vaakakuppi pysymään suorassa, niin se on aina haasteellista, että toiseen päähän laitetaan lisää kyselyitä, niin sitten koitetaan sitten taas esimerkiksi just nimenomaan tietokannan skeemalla säätämään sitä taas balanssiin. Ja toki rauta aina saa rajalle, ja niin kuin monesti sanonkin, että oli rauta mikä tahansa, niin huonolla kyselyyn sen saa kyllä polvilleen. Joo, näinpä se onkin. Ja silloin, jos yhden asian kapasiteettisuunnittelusta voisi mainita, että juuri se, että se suorituskyvyn diagnostiikka kyllä ennen tämmöistä migraatiota on aina hyvä tehdä, koska silloin saadaan sieltä se släkki pois ja saadaan niin kuin mahdollisimman robusti ja tiukka paketti sitten siihen uuteen ympäristöönkin. Toki se on tehtävä usein sitten myös, niin kuin Mikko mainitsi aikaisemmin, sen jälkeen, kun on migraatio tehty, mutta tämä on niin kuin semmoinen, että se kannattaa tehdä niin kuin suorituskyvyn optimointi siinä alussa sekä niin kuin sitten lopussa. Ja nimenomaan, ja vielä myöskin sen elinkaaren aikana, että jos miettii vaikka taas sitä, että NetWiserin kontekstissa toki ollaan tehty migraatiota, ollaan vaihdettu konesalia taustalla muutamankin kertaa, mutta kuitenkin se ydin on siinä, että meidän tuote on kasvanut niin merkittävästi, että me tarvitaan lisää sitä rautaa. Me ei pystytä vaan optimoimaan, vaan tarvitaan lisää sitä rautaa. Ja näissä hetkissä kannattaa myös miettiä, että nyt kun me otetaan uusia palvelimia sinne, niin miten me tehdään se kapasiteetin suunnittelu, miten me tehdään se kuorman jakaminen siellä, miten esimerkiksi tietokantojen kanssa tehdään, jotta siitä tulee optimaalinen, koska nämä on aina mahdollisuuksia taas tehdä se yksi inkrementaalinen parannus. Totta kai voidaan heittää sinne ajattelematta suuremmin, että nyt serverit pystyy ja sitten vaan asiakkaita sinne ja katsotaan miten käy. Mutta aina on mahdollisuus miettiä uudestaan, että miltä se meidän kuorma nyt näyttää, jakautuuko se tasaisesti, onko niillä palvelimilla samanlainen kuormitus. Ja näihin on hyvä taas miettiä, että otetaanko esimerkiksi kumppani hetkeksi aikaa siihen, että saadaan siitä varmasti oikeat lukemat ja objektiiviset lukemat. Eli jatkuva optimointi on niin kuin avain siihen, että pysyy koko ajan alusta robustina ja tehokkaana. Ja sitten tämmöiset isommat checkpointit sitten näissä migraation yhteydessä.
Sitten puhutaan vielä pari minuuttia tässä tietokantojen tulevaisuudesta tekoälyn näkökulmasta. Se on semmoinen kuuma peruna, mitä on tässä paljon käsitelty Gen AIsta ja ChatGPTstä tulee niin nopeasti uusia versioita, että kohta se varmaan kehittää, ellei jo nyt kehitä itseään, että vauhti kiihtyy. Niin minkälaisia mahdollisuuksia muun muassa tietokantamoottorien kehityksen näkökulmasta nämä niin kuin tekoäly voisi tuoda, ja jos niin kuin Vilppu aloittaisi tästä teemasta tähän loppuun. Joo, ja tekoäly on varmasti näillä aloilla mielettömän iso, tärkeä. Ei kukaan voi ohittaa sitä, että miten softakehityksessä tekoäly tulee vaikuttamaan. Ja ehkä pilkkoisin tätä kategorisesti kahteen osaan. Eli jos lähdetään liikkeelle siitä, että varmasti monelle softakehitysfirmalle on tuttuja tekoälytyökalut, mitkä auttaa siinä koodaamisessa, auttaa siinä kehittämisessä, auttaa myöskin tietynlaista checkien tekemisessä. Ja näissähän tekoäly on jo todella hyvä, että osaa tehdä vaikka tietynlaista linttausta TSQL:ään, osaa tutkia sitä skeemaa, mitä siellä voisi olla. Ei ratkaise kaikkia ongelmia, mutta auttaa eteenpäin. Puhuttiin muun muassa aiemmin siitä, että miten saadaan kehitteille enemmän sitä rakennetta ja niitä tukea. Te voitte jo nyt laittaa julkaisuputkiin tai vastaaviin jonkinlaisen checkerin sinne, jonkinlaisen automaation, joka katsoo sitä pull requestia tai katsoo niitä muutoksia ja antaa siitä kommentteja. Eli jotain inkrementaalisia askeleita. Toisaalta samaan aikaan me mietitään sitä, että meillä on olemassa agentuurisia tekoälyratkaisuja, jotka vaikka pystyy keksimään SQL-skeeman perusteella ja luonnollisen kielen perusteella ajamaan kyselyitä, mutta sitten taas, että kuinka tarkkoja ne on. Nyt vielä haetaan sitä, että mikä se olisi se luotettava tekoälymalli. Ei varmasti kukaan halua päästää, että annetaan read-write-oikeudet tonne ja tekoäly sinne rullaamaan, koska katastrofin siemenet on kylvetty. Mutta taas voi nykyajassa mennä hyvin pieni aika, ja tämä itse asiassa onkin jo paljon paremmalla tolalla. Mutta tärkeää se, että nyt lähtee liikkeelle ja miettiä, että mitkä ne on ne oikeasti applikaatiot, mihin sitä pystyy hyödyntämään, ja mitkä taas on ne riskialueet, missä tiedetään, että tekoäly ei ole niin kehittynyt. Ja sitten taas toisaalta toinen käyttötapaus, mietitään jo vähän eteenpäin. Aiemmin oli jo koneoppimisen, machine learningin vastaavien puolella sitä data-analytiikan puolella, että data pitää ottaa tietokannasta, paipata johonkin ulkoiseen datalähteeseen, dataleikkiin vastaavaan, tehdä analyysiä siellä päällä. Mut sitten taas nykyaikana, että pystytäänkö me tekemään tätä tehokkaasti, voidaanko me itse asiassa uusilla tietokantamoottoreilla tehdä sitä siellä tietokannan sisällä? Että se analyysi tapahtuu tavallaan siellä vaikka SQL Serverin 2025-versio, me pystytään laittamaan jo tekoälymalleja varten dataa sinne sisään. Itse asiassa kaikki toimii samassa järjestelmässä, suorituskyky pysyy, me vähennetään niitä steppejä välistä, ja se auttaa luomaan myöskin sitä liiketoimintaa tekoälyn avulla. Eli ei ainoastaan sitä, että viedään johonkin muualle ja tehdään siellä liiketoimintaa. Kyllä, ja varmasti myöskin voi vaikuttaa moneen asiaan tekoäly pitkässä juoksussa tietokantamoottoreissa ja muuallakin. Mun mielestä se on kilpajuoksua niin kuin tekoälyssä niin kuin patentoinnin ja sitten taas tekoälyn niin kuin orgaanisen kehityksen myötä. Voisinkin väittää tai ennustaa niin, että jossain vaiheessa patentointijärjestelmä kansainvälisesti tulee ehkä muuttumaan, koska tekoäly tulee kehittymään niin nopeasti, että ei ole niin kuin järkeä enää tavallaan patentoida kaikkia asioita, koska tekoäly keksii päivittäin miljoonia uusia sovellutusalueita paremmin kuin ihmiset. Ja tämä onkin mielenkiintoinen teema. Tosin sitten samaan hengenvetoon voisin todeta sen, että omasta mielestä tietokantamoottorit, ja moni kollega jakaa tämän saman, on niin monimutkaisia vielä tänä päivänä. Ja just niin kuin Vilppu sanoi, että komppaan sitä, että ei pystytä tekemään hyvää optimointia yksistään tekoälyn varassa, vaan se vaatii aina sen ekspertin sinne, ja sitten sitä kautta saadaan homma rokkaamaan. Mutta Mikko, jos viimeisiä minuutteja tässä ollaan nyt, niin jos lyhyesti tiivistäisit oman näkemyksen tästä tekoälystä ja tietokannoista. No, mehän eletään aikamoisessa murroksessa tässä tällä hetkellä, ja kukaan ei pysty ennustamaan, missä mennään 2 vuoden päästä tekoälyn näkökulmasta. Et Microsoft lähtee leikkiin mukaan 25-versiossa, tulee myös ne kantaan ne hyödyt, että saadaan se tekoäly vektorit sinne tuotua, mutta lähinnä nyt yleensä noista tietokantamoottorin versiopäivitykset oli semmoinen
huomio, että monestihan niistä tulee aika paljon muutoksia siihen tietokantamoottoriin, kun siirrytään esimerkiksi 2.2 2.5. Et kokemus on näyttänyt sen, että joissain tapauksissa se kysely ei enää toimikaan tehokkaasti siellä uudessa ympäristössä, vaan se joudutaan korjaamaan tai tekemään muutoksia siihen, niin mun mielestä on tärkeää, että niin kuin Pismankin tapauksessa on se, että se sovelluskoodi liimataan siihen tiettyyn versioon. Otetaan sieltä ne hyödyt irti uusista toiminnoista ja funktioista. Ja sitten taas kun tulee 2.5, niin kehitetään sitä koodia siihen suuntaan, jolloin ei tule sitä mahdollista ongelmaa sitten siinä vaiheessa, kun päivitetään vaan SQL-versio uudemmaksi ja toivotaan, että kaikki toimii nopeammin, kuten Microsoft lupaa. Erittäin hyvä pointti. Meillä aika rientää, meillä on 2 minuuttia tässä jäljellä ja antaisin tässä vaiheessa puheenvuoron Tainalle ja haluan kiittää Vilppua, että olit täällä mukana ja kaikille osaottajille, jotka täällä mukana ovat ja sitten myös tietysti Mikolle ja näin poispäin. Kiitokset kovasti. Taina, onko tullut kuuntelijakysymyksiä? Täällä ei nyt kyllä ole, eli kaikki, jotka olette kuulolla, niin nyt olisi niin kuin viimeinen hetki laittaa vielä kysymyksiä tai kysellä. Ja jos ei tässä nyt ehdi kysellä, niin voi laittaa meille. Eli täällä on Jani, Mikko, minä ja Vilppu. Niin meillä on etunimi, sukunimet, TP Pro Services. No niin, nyt sieltä tuli kysymys, hyvä homma. Katsotaan, mitä tässä sanotaan. Kysymys on 2 putken päästä. Mikä on yksittäinen tärkein osa-alue sovelluksen parhaan mahdollisen suorituskyvyn takaamiseksi? Koodi, tietokantamoottori, tämä onkin pitkä kysymys, vai suoritusalusta, palvelikapasiteetti, pilvi, vai onko kaikki yksinkertaisesti yhtä tärkeitä, kun pyritään saamaan suorituskyky, luotettavuus ja kustannukset balanssiin? Eli mikä on niin kuin tärkeintä? Joo, mun kommentti olisi tuohon, että kyllä se on nimenomaan niin, että kaikilla osa-alueilla pitää olla se riittävä yhteispeli. On tietty per minimum, mitä voidaan tehdä. Ja hyvä esimerkki, minkä Vilppu nosti, että siellähän NetVisori-tiimissä on rautasta osaamista, niin silti kun sitten vielä siihen lisätään niin kuin expert eli black belt-tason tietokanta-osaaminen, niin pystytään 40-50% optimoimaan sitä suorituskykyä. Eli tietty per minimum pitää olla olemassa, mutta sitten jokaisella osa-alueella voidaan vielä nostaa sitä niin kuin kokonaissuorituskykyä ja kapasiteettia. Vilppu, ole hyvä. Joo, ehdottomasti samaa mieltä. Ja tavallaan se, että taas miettii sitä vaakakuppia. Että jos on panostanut yhteen alueeseen, vaikka siihen palvelualustaan tosi paljon, niin sitten totta kai ne investoinnit siellä toisessa päässä saattaa helposti nousta merkitykselliseksi. Eli ei ainoastaan sitä, että yhden pään optimoimalla ihan täyteen pystyy saamaan ne parhaat hyödyt, vaan se, että sitten jos sinne on optimoinut, jättänyt toisen alueen huomiotta pidemmän aikaa, niin voikin huomata, että jopa esimerkiksi sieltä koodin puolelta saattaa tulla niitä isoja muutoksia. Ihan yksinkertaisesti se, että muuttaa jotain tietokannan ajuria vaikka koodin puolelta tai tapaa, että millä vaikka kannan aksessorit on rakennettu siellä. Siellä voi olla vaikka raaka SQL sisällä, että miten haetaan dataa. Niin yhtäkkiä se muuttuukin paljon merkityksellisemmäksi. Eli ei ainoastaan mieti sitä, että no hei, meidän pitää panostaa nyt kaikki osaaminen aika tonne, vaan tehdään jatkuvasti sitä aktiivista skannausta sieltä kaikkien näiden 3 puolelta, että missä on se pullonkaula. Ja myöskin se monitorointi on tässä tosi iso työkalu. Hienoa. Kiitoksia Vilppu. Ja onko Taina vielä kysymyksiä vai päätämmekö leirinuotion tähän? Me valitettavasti joudumme päättämään leirinuotion tähän.